muun muassa Venäjän Aleksandra Soldatova. Mutta nyt Rizatdinova ja I put a spell on you. Upeasti pyörii Rizatdinovan attitude piruetti siinä haparointia tuossa pallon kanssa. Ja tässä näitä Rizatdinovan bravuri piruetteja. Kyllä antaa aivan kaikkensa tuolla alueella, eläytyy musiikkiin täysillä ja se on tietysti tullut tuon kokemuksen myötä. Ja viimeinen kiinniotto sinne selän taakse hienosti. Rizatdinova on sanonut, että tämä pallo on se väline, mikä häntä yleensä jännittää kaikkein eniten, koska jos ei se tule nappiin kiinni, niin helposti lähtee aika pitkällekin karkuun. Mutta aika hyvin hallitsi Rizatdinova tässä pallo-ohjelmassa tuo välineensä alussa. Pieni haparointi siellä pierityksessä pallon kanssa, mutta muuten hän pääsee ihan hyvin jatkamaan. Ja tässä vielä näitä heittoja, hyppyjä sekä tietysti näitä vierityksiä, jotka ovat oleellisia välineliikkeitä pallolle. Ja Rizatdinovan pisteet ovat tänään tasan 18.